No we have. Onko ollut lomahalo? Nyt teillä, kun sulla on niin paljon ruokaa, sulla ei tehdä kyllä mitään siellä. Hiiala, hiiala, moi. No niin, mä olisin valmis lähteä raidaamaan. Oh. No niin. Se oli viistiä. Mennäänkö masetetiin? Joo. Mulla on 1, 2, 3, 4, 6 masetetiin. Mutta mä lopun käymään. Tämä menee ihan vitusti. Yes, nyt voi mennä. Jäikö bugilla, että joku ei ole mitään vaatteita päällä? Koska nyt sen takia menee tämmöstäs vaatteessa, että jos tuota kotten raidaan ja ei löydy kuin massit. Mikä tuo? Mikä? Missä te olette? Tähän. Aurinkopaneeli. Joo. Vähän. On vai? Tää on joku boksi. Missä? Muissa boksi. Ja se on joku. Olet hyvällä. Siinäkin on joku boksi vai? Täällä liikkuu jotakin randomia. Lapsi. What? Lapsi jää sinne. Älkää tulko täältä mun luota, täällä on joku saatana helvetomainen puu. No, täältä. Tossa on toi laatikko, missä on viimeinen laatikko. Saatana helvetomainen. Joku peura juoksi, mun peura päältä järjestä. Se niinku hetki, jos on päin. Se laatikko, jos on päin. R6, onko se on hyvä? Joo. Tää on pitää mennä sujaa sitä. Mä vähän kierrän tätä. Joku tässä on tää helvetin kivi paska. Miten tää vuori on tässä näin? Mä oon tässä vuori. Mun masette selin. Se on niinku hiljaa siellä. Onkohan siellä joku? Mitä puhutaan sitten jalan puheessa? No ei kai se nyt oikein. Onko oikein? No joo. Tänne. En vaan niinku kiinnittänyt huomioon. Mä oon ottaa meidän raidikohtaa. Sä koot siitä paikalla? Tää on karhu. Joo, tää on karhu. Se on se vitu sama karhu, mikä siellä viimeis voisi syödä enuksi. Oh! Oi saakeli, se tappaa mut saatana, helvettä! Ei helvetti. Ei saatana, tää helvettä! Hiilisä. Se jätti mut rauhaa. Kyllä nyt tappa pois siellä. Täällä on sieniä missä vaan. Mä en uskalla tulla. Mä oon myös uudelleen. Mä en uskalla liikkaa, mä tarvitsin vähän. Missä sä oot? Apuja. Mä oon tullut siellä. Mä oon tullut heti hiljempaa. Missä se on? No toi pandakia tässä. Moi! Morjens, morjens. Tää sovella on. Mä odotan noilla puukeihjällä hakkaamme. Tuu vaan. Tuu sen verran tankin lähtee liikkeelle. Mä tuu kaikki hakkaamme. Mä tuu te voi hakkaamme. Jostain välistä, jos mä menen tähän. Apua! Kuolen! Mä kuolen, lopettakaa nyt! Mä oon kuollut yhtään, kun... Mä oon kaks kertaa. Mä oon vaan ilmeisesti hakan nyt. Mulla on banda käy. Mulla on kuu. Mä oon kuu. Mä oon kuu. No kun mä otin 7, mä oon kuu. Voi saatana. Mä oon saatana kyllä sitä, kun mun loppu niin se on
Jätetään tää, ei jaksakaan. Sitten tää voisi avata. Toinen ovi. Tuo on väärinpäin tuo ovi. Tuo menis vielä nopeampaa. Mulla on matsit tällä. Nyt, miten sitä pääsee sisään? Nyt. Ota Henna tosta. Sinne mä heitin maahan. No mä oon tänne. Tää on vähän ahtaa paikka. Oi joo. Pikkasen matsettaja. No, ei se ole niin. Kattokaa, mitä kutteet mulla on. Mitä? Mulla... No vaan. Sä niinku, krättää titteliä jotakin kuteillakin tässä. Ei, kun mulla oli tulon päällä siellä, kun siellä. Yhtäkkiä mä katsoin, että mä painin sillä varrella, että joku ampuu, kun mä olin tuolla suojaa. Kuitenkaan digriissä, niin on sillä kuitenkin niinku materiaalia siellä. Tulkoppaarissa. Se suunta on vaarallinen. Juokse! Juokse! Mitä näet? Eikö se tappunut sua? Juuri Brianless juket, no niin. Ui vittu. No mä teen siellä te matsat. Ei tee niitä matsat täällä ainakin. Ei nyt hirveen paljon tarvitse olla mitään. Karhu! Olis se karhua siellä? Mennään tappaa se karhu. Mutta varo kahta karhu. Kaapetaan. Nyt ne meidät tappaa. Nyt on karhu, se on kaksi. Kuole paska. Noin. Otetaan se kappi täältä. Juu. No ei vaan ollut päin olla päin. Sä voit tulla ilman noita suojia. Niin mä tulen, mä teen vaan. Henalla on nuo matkia. Mun mielestä, missä se tossa mätki on? Tossa. Mun mielestä sä voit tulla, älä teillä turhaa tee paljon. Miltä tää pase näyttää? Voisiko siinä olla vielä yksi olla? Ei oo. Ei oo. Toi on viimeinen olla. Niin on, koska tää on tää 1x. Niin, ei tarvi paljon tota. Tuu suoraan tänne. Mä tuun alas täällä. No niin, no niin, täältä päästään. Turhaa tota noin, entä 3 ja 3. Mä paistan teen. 1, 2, 3. Heina on tuo. Sä haluat varmaan nyt sinun sun noin. Kiarit. Vaihtokauppa. Sounds like a deal. Näissä ole vähän kiva. Mä en nyt pysty. Ovi on auki. Ovi on auki. Kirves, mutta lamppu vastaan. Paippe. No sitten enää tee sen pasko. Autori sai. On täällä sydänkejä. Kirves, tää metafragment. Ei sata puuta vähän siihen. See.
Oho, on kamaa, mä tarvitsen noin kivi. Mä voisin ottaa vähän noin kivet tuolta, on siellä hyvä. Mitä siellä on? No, scrappi, 4-2, sit on fruoili. Sit on tuota bensiiniä. No ei ollu hävittänyt. Siellä, kuka otti ne, Hene otti vissiin ne metallit. Metalliaurit. Niin, kyllä me niinku omille päästään. Omille päästään, kyllä. Eikö se ollu 2 tonnia oli sitä metalliaurea? On niinkään vittu. No, samaa mietin. Niin mä mietin kans, kun mä tietenkin kattelin kartan. Joo, mä katson kyllä kartan, on ihan hullu mutikas voi jollekin. Yeah!